No niin, täällä ollaan. Vikalistaa hakemassa. Siihen ne veronpalautukset taas menee. Katoin edellistä laskua, niin sekin oli melkein 300. Sama homma varmaan tiedossa. Joo, kallista on autoilu. Kello on 9 aukeaa. Ei muuta kuin hakemaan vikalistaa. No niin, vikalista haettu sitten. Ja tämähän oli tiedossa, että remonttia tulee. On se kyllä hupasaa, vaikka meikälä ei edes paljon autolla ajan. Niin vuodessa on taas tällaisia vikoja ilmaantunut. Että voi hyvää päivää. Jarruskin oli nyt sanomista. Pitäisi näitä jarruja käyttää enemmän, mutta niin vaan on taas kulahtanut. Tämä nyt oli ihan odotettavissa, mutta ei taida riittää Laslon veronpalautusrahat tähän remonttiin. Että voi olla, että joutuu velkaa taas ottamaan. Kyllä tämä auto oli köyhälle on ihan perseestä. Kannattaisi hävittää ennemmin. Mutta jos nyt vielä kertaalle yrittäisi laittaa tätä paskaa, voi olla meidän kytkinkin remontti edessä. Kyllä meikälä vielä vaihteet on saanut päälle, vähän pakki välillä narahtaa ja muuta. Voi olla isompaakin tiedossa, mutta jos nyt saisi sen edes leimattua. Pikku juttu ja se jousi oli mennyt niin kuin mä meinasin. Siinä on vähän sanomista ja pientä jarruremonttia. Ihmetyttää vaan, kun se on, kun ei pitäisi vissiin käyttää niitä jarruja vähän enemmän. No, mä niitä välillä yrittänyt painella, mutta viime vuonna ei muistaakseni ollut jarruissa mitään sanomista. Näis käynyt paljon, mutta kumminkin. Pientä laittoa, saatana, ensi viikolla vielä uudestaan. Pojat tilaa halpoja osia jostain muualta kuin paikallisista kaupoista. Mutta katsellaan, kuinka kalliiksi tulee. Saatana, selviikö tonnilla? Huvittaa. Mutta eihän siinä. Pakko sen ton leimata vielä kumminkin. Katsastuskin maksoi 60 euroa, miettikää. Ei jumalauta, hyvää päivää. Ei köyhän pitäisi autoilla. Ei mulla muuta. Normaali.